Moi! Tervetuloa katsomaan Pieniä neulehetkiä nimistä neulekanavaa. Mun nimi on Emma ja mä asun täällä Mikkelissä miehen ja 2 pienen lapsen kanssa. Tänne on tullut jonkin verran uusia katsojia sitten viime jakson ja kiitokset menee tuonne Kiukkulintu-kanavan suuntaan, sillä siellä Sanni mainitsi minut yhdessä jaksossaan, missä hän esitteli muitakin tämmöisiä neulekanavia ja neulepodcasteja, niin kiitokset siitä Sannille ja tervetuloa kaikki uudet katsojat. Toivottavasti viihdytte myöskin täällä. Mulla on aika paljon valmiita töitä ja katsotaan miten paljon aikaa niiden esittelyssä menee, että esittelenkö tänään sitten ollenkaan esimerkiksi noita keskeneräisiä neuleita. Edellinen jakso on tullut maaliskuussa ja se oli semmoinen vähän erityisjakso, koska olin Sormustimen ja Neuloosiskon järjestämässä villaretriitissä ja se edellinen jakso oli sitten siitä aiheesta. Ja semmoinen normaali jakso on tullut viime kerran tuolloin tammikuun loppupuolella. Eli tässä on ollut hyvin paljon aikaa välissä ja tässä on sitten pikkuhiljaa aina valmistunutkin kaikkia neuleita. Niin lähdetään esittelemään niitä. Ja nämä on nyt laitettu tuohon mun muistiinpanoihin semmoisessa aikajärjestyksessä, että ensimmäisenä on valmistunut ensimmäisenä. Joo. Mulla on tänään ollut aamuvuoro, olen herännyt 5 jälkeen ja nyt kello on 2 ja sen ehkä huomaa, että on lyhyet yöunet takana, mutta koitetaan nyt selviytyä, koska mun on pitänyt kuvata tämä jakso tosi pitkään jo, mutta kun ei ole löytynyt semmoista sopivaa aikaa siihen, niin nyt koitetaan pärjätä tämän kanssa. Eli eka valmistunut työ on No Frills Cardigan. Ja sehän nyt näyttää sitten tämmöiseltä isolta asialta. Tää on Petitech-Knitin ohje neuloin koossa M. Ja tässä mulla oli lankana rouva silmusolmun merinosukkis sävyssä hopeanharmaa. Ja sitten ohuena lankana mulla oli tässä Sandnes Garnin Alpakka Följetrod. Sen värinumero oli 1032. Silmusolmulankaa tähän meni 415 grammaa ja sitten sitä alpakkalankaa meni 189 grammaa. Ja tästä tuli aikas ihana. Tätä on ehkä vähän hankala nyt näyttää tässä, niin laittelen varmaan tähän joitakin kuvia siitä. Instagramiin on ainakin laittanut jo aikaa sitten kuvia tästä valmiina, niin sieltä ainakin sitten pystyy näkemään niitä. Mutta laittelen tähän myös päälle näitä kuvia. Langat tähän ostin viime vuoden neulefestareilta ja nyt se on sitten valmis takki. Ja tää on ollut kyllä tosi kovassa käytössä ja tää on kyllä ihana. Tästä tuli juuri sopivan mittainen ja tosi semmonen tosi lämmin ja monikäyttöinen. Joo. Eipä tästä varmaan sitten muuta kertomista ole. Tää on niin iso, että mä laitan tän nyt tonne pois ja otetaan seuraava sitten esittelyyn. Seuraava valmistunut työ on Neuloosiskon suunnittelema lummehuppukauluri. Se näyttää tältä. Tää oli semmonen yhteisneulonta, mikä aloitettiin siellä villaretriitillä.
Ja tässä on lankana Pirtin Kehrämön villasilkkiä. Tämmönen harmaa on värjäämätön ja sitten neuloosiskojen, nyt en muista kumpi heistä, mutta jompikumpi neuloosiskoista oli sitten värjännyt sitten näitä värejä sitten, mistä sai sitten itse valita mieluisimman värin. Ja mä valitsin tämmöisen tumman tommosen ehkä petroolikohan tuo ehkä on nyt lähimpänä. Tähän meni yhteensä lankaa 121 grammaa ja 3,5 millin puikoilla tein. Tää on tosi nätti, eli lummehuppukauluri. Ohje tähän löytyy tuolta Pirtin Kehräämön nettisivuilta. Ja muistaakseni se oli ihan ilmainen ohje ehkäpä. Pitää nyt vielä tarkistaa, mutta kirjoitan tähän, jos sanoin väärin. Mutta pitäisiköhän mun näyttää tää, että miltä tää näyttää vielä päällä. Mulla on kyllä nämä tämmöiset isot korvikset täällä, että saa nähdä. Joo, onnistui. Elikkä täältä tämä näyttää kaulalla tällä lailla. Ja sitten kun sen hupun laittaa tällainen. Mulla on ehkä vähän semmonen tiukahko käsiala, niin tästä ehkä tuli semmonen tiukahko tai semmonen pienehkö tästä, että tää voisi ehkä olla löysemmällä käsialalla tehtynä vielä niinkään väljempi. Mutta uskon, että tämä tulee kuitenkin käyttöön, koska tää on aika ihana kuitenkin. Semmonen. Sitten, mulla on niinku karvasuu. Sitten seuraava työ on myöskin neuloosiskon suunnittelema. Ja tää mulla on ollut pitkään suunnitteilla. Ja oikeastaan siitä asti, kun neuloosisko julkaisi sen heidän neulekirjansa, niin siitä asti on pitänyt tämä paita tehdä. Ja nyt sitten tässä keväällä sitten sain sen tehtyä. Tai saman kevät-talvea se taisi vielä olla. Eli Romola-paita. Tässä on lankana tuo Vuonuen manta. Tässä on väreinä vaalea sinivihreä, mikä on tuo pääväri. Ja sitten tumma turkoosi on tuo kuvioväri. Ja tuota vaalea sinivihreätä meni vajaa 370 grammaa. Ja sitten tummaa turkoosia 210 grammaa. Tein tämän koossa XL ja tästäkin varmaan laittelen ehkä yhden videon, missä tää näkyy mulla päällä, kun olin tuossa keväällä pihahommissa, niin tää oli silloin minulla päällä ja tää oli oikein semmonen hyvä, kun oli vielä vähän viileä keli siinä, niin tää oli tosi sopiva silloin pihahommissa. Ettei tullut yhtään kylmä siinä eikä myöskään kuuma, kun touhusi. Tässä on jonkin verran virheitä tuossa kuviossa, että kun tajusin sitten vasta kun tämä paita oli valmis, niin katsoa sen erratan, niin tässä nämä 6 kuviot, niin joka toisessa pitäisi olla tämmönen vaalea kuvio, mutta nyt jälkeenpäin mietin, niin en olisi kyllä jaksanut sitä ruveta siinä tekemään. Ja sitten toinen on tossa, että tuosta puuttuu toinen tommonen tumma
silmukka tai toi tommonen kuvio. Mutta sen ajattelin, että sen voisi ehkä korjata, että silmukoi vaan sen tohon noin tällä jälkikäteen, mutta en ole vielä saanut aikaiseksi sitä tehdä. Mutta eipä tuo kuvio nyt paljon haittaa, jos se jää tommoseksikaan. Mutta tää on aivan todella kaunis ja ihana mielestäni. Ja tässä tein tämän semmoiseksi ulkoilupaidaksi, ulkoilukäyttöön, koska tää vuonuen manta on aika paksu ja lämmin lanka. Semmoinen. Sitten seuraava valmistunut neuletyö mulla on tässä päällä. Eli tämä on Anna Tanskasen eli Anju Knitsin suunnittelema Pionisweater. Ja voisin ehkä näyttää nyt, miltä se näyttää tässä. Täällä on ihana pitsi täällä takana ja sitten samoin tässä hihoissa. Ja edestä sitten on lyhyempi, kun tuo pitsi vetää sen tonne pidemmälle. Niin tähän tulee kyllä tämmönen hauska muoto sitten, että se on tästä edestä lyhyempi. Ja mä tein tämän koossa S/M, eli sillä pienimmällä koolla muistaakseni. Ja lankana mulla on tässä Lucky Omen Yarnsin alpakkalankaa ja sitten myöskin Lucky Omen Yarnsin silkkimohairia tai mohairsilkkiä. Ja molempien sävy on jalomielinen jääkarhu. Tämmönen ihana viileä sininen, vaalean sininen. Sitä alpakkalankaa meni 170 grammaa ja sitten sitä mohairsilkkiä 74 grammaa. Ja mun piti alun perin tehdä näistä lentopaita, mutta sitten tein siitä linkullaspinnerissä sen toisen lentopaidan ja sitten enää kolmatta lentoa ehkä halunnut itselleni, mutta sitten se 2 vyyhtiä, mitä mulla oli sitä alpakkalankaa, niin se riitti just tähän. Ja tästä tuli kyllä ihana, tämmöisen voisi tehdä toisenkin. Seuraava valmistunut työ on sukat. Ja ne on tällaiset ihanat sateenkaarisukat. Tässä on lankana tuo Nurjan Merinosok. Ja se on tämmönen sateenkaari Sudden Rainbow sävy. Ja tämän sävyn nimi on Säde. Tai semmonen värjäys kuin Sudden Rainbow tai semmonen. Ja tässä on sitten kantapää ja kärki on neulottu Freja Yarnin joulukalenteri ministä, mikä mulla oli ehkä toissa vuonna. Toissa vuonna oli semmoinen, niin sieltä on sitten otettu mini tähän sitten lisäksi. Nurjan merinosokkia meni 51 grammaa ja sitten minivyyhtiä meni 11 grammaa. Tein nämä 2,25 millin puikoilla, eli vähän normaalia pienemmillä puikoilla, millä yleensä teen. Normaalisti teen sukat 2,5 millin puikoilla. Niin nyt sitten otin vähän pienemmät, että nämä sitten kestäisi myöskin vähän paremmin. Ja 64 silmukkaa on näissä. Ja nämä on ollut kanssa kovassa käytössä ja vähän on ehkä jo nukkaa ehtinyt tullakin. Ja näissä tuli hauskasti tommonen samanlainen väriläiskä ton kantapään jälkeen. Ja sitten tälle puolelle tuli ihan tommonen vaaleanpunainen puoli tonne noin. En osaa jotenkin kuvata, kun mulla on siis kästään tuon puhelimen videokameran tuohon meidän telkkariin, mikä on tuolla, ja sitten se näyttää siellä peilikuvana, niin vähän aina hakee, että kumpaan suuntaan pitää näyttää.
En tiedä, saisiko sen jotenkin käännettyä, mutta ei käännetä sitä nyt. Koitetaan taas pärjätä sillä. Joo, siitä ei tainnut olla muuta. Näissä tuli tosi kivat sukat ja tää oli ihanaa neulottavaa ja pirteetä. Neuloskelin näitä muun muassa tuolla Tampereen kädentaitomessuilla. Siellä aloittelin näitä neulomaan. Joo, no seuraava iso työ, kuulkaas, on tuossa minun takanani. Ja se onkin ollut pitkä projekti se. Nimittäin minun The Coziest Memory-peitto on valmistunut. Ja tätähän on siis ihan mahdoton nyt näyttää sit tässä kokonaisuudessaan. Mutta täältä löytyy aika monta palaa. Ja laitan varmaan tästäkin jonkun videon tai sitten kuvia, missä sitten näkyy kokonaisuudessaan, koska tässä se on ehkä vähän vaikeaa. Tämä on siis Kemper Brain ohje. Löytyy Ravelrystä ilmaiseksi. 2,5 millin puikoilla olen tätä tehnyt ja mun paloissa on ollut 22 plus 22 silmukkaa. Eli yhteensä 44. Mulla on mennyt yhtä tämmöistä Fingerin vahvusta lankaa noin 3,5 grammaa per yksi pala. Ja tähän olen tehnyt 304 palaa. Rivimäärällisesti niitä on 16 palaa per rivi ja kerroksia on 19 palan verran. Eli 16 palaa kertaa 19 palaa. Tämä reunus on tehty Dropsin Fabelilla, mustalla sellaisella. Ja sitä kuluu tähän reunukseen 40 grammaa. Ja mä olen tehnyt sen sillä lailla, että olen poiminut ensin ylärivistä tai sitten alarivistä tai yläreunasta tai alareunasta silmukat tästä ihan puikolle. Ja olen poiminut sen 22 silmukkaa per pala. Ja sitten olen neulonut aina oikeeta, ehkä noin 6 kerrosta ja sitten päätellyt sen. Ja tehnyt sen siis yläreunaan ja sitten alareunaan. Ja sitten viimeisenä sitten poiminut täältä sitten sivureunoista. Sitten täältä mustasta reunasta lähtien siitä ehkä poimin 4 silmukkaa ehkä per musta kohta. Ja sitten taas se 22 silmukkaa per pala. Ja sitten sitten on päätellyt kaikki langanpäät. Näitä palojen langanpäitähän mä oon aina päätellyt tässä matkan varrella. Eli aina kun yksi rivi on valmistunut, niin sitten oon päätellyt sen kerroksen langat, mutta olen jättänyt aina tänne reunoihin kuitenkin niitä langanpäitä, niin oli tässä silti aikamoinen päätteleminen, että sai kaikki langanpäät pääteltyä. Ja tämän peiton koko on 117 senttiä kertaa 144 senttiä. Eli oikein hyvä tämmöinen sohvatorkkupeitto. Ja tää on ollut tässä meidän sohvalla ja on ollut kovassa käytössä. Ja lapsethan halusi heti mennä tämän alle katselemaan lastenohjelmia. Ja se on ollut ilahduttava nähdä, että tämä on ollut käytössä. Ja tämä on ollut myöskin jo majan rakennuksissa on ollut käytössä ja sillä lailla hauskaa.
Joo. No sitten mulla olisi parit sukat tässä vielä. Ja ekat sukat on tämän näköiset. Nämä on Houhi Locatellin Dreamin of Paris sukat. Nämä on neulottu itselleni. Ja tämä on neulottu 60 silmukalla 2,5 millin puikoilla. Ohjeessa olisi ollut vähän pienemmät puikot, mutta minä otin näihin nyt pikkasen isommat. Lankoina tässä on Louhittaren luolan Väinämöinen, tämä tummempi lanka. Se on Jääkarhu nimeltään. Ja sitten tämä vaalea lanka on Elinan villapaitapelin joskus kauan aikaa sitten värjäämää villalankapeliä. Villalankapeli. Jompikumpi se nyt olikaan. Ja se on siis sukkalankaa. Ja tämän sävyn nimi on Asleep. Tähän minun sukkiin meni tätä jääkarhua 23 grammaa ja sitten tätä vaaleampaa lankaa meni noin 40 grammaa. Ja ne on siis tämän näköiset. Yllättävän raskasta oli neuloa tämmöistä 1 kerroksen raitaa. Se alkoi olla vähän puuduttavaa, kun joutui koko ajan vaihtaa tuon langat, et ei päässyt semmoiseen hirveäseen neuleflowhun kyllä, että kun joutui aina joka kerroksen jälkeen vaihtamaan tuon langan, mutta kyllä ne siitä sitten valmistui. Ja nämä on tulossa tuohon Silmukkavirran parisukkakaliin, sillä nämä on minun parit ja sitten minä tein minun miehelleni sitten tämän näköiset. Nämä on tehty myös sillä Dreamin of Paris sukkien ohjeella muutoin, mutta kuten huomaatte, niin tässä ei ole pitsiä, vaan siinä on helmineuletta. Ja sitten tein näihin sitten nuo 2 kerroksen raidat, eli vähän paksummat raidat myöskin. Mutta muuten sukkien rakenne on siitä ohjeesta. Ja nämä tein siis sillä isommalla koolla, eli 72 silmukalla. Näissäkin on puikkoina 2,5. Ja näihin meni yhteensä lankaa 97 grammaa. Et näihin en jaksanut punnita nyt vielä erikseen, että montako grammaa meni kumpaakin. Mutta sitä jääkarhua jäi noin 20 grammaa siitä koko kerästä tai vyydistä. Ja sitten sitä toista villapelilankapeliä, muista kumpi se on, niin sitä jäi noin 18 grammaa. Joo. Ja tein meille nyt sitten, kuulkaa, ensimmäiset tämmöiset parisukat. Meillä tulee huomenna, meillä on huomenna hääpäivä ja se on 10-vuotis hääpäivä. Niin ehkä oli jo aikakin neuloa tämmöiset pariskuntasukat, kun on 10 vuotta nyt oltu sitten huomenna naimisissa. Joo, miehelle en ole mitään kertonut siitä, että olisi tämmöiset parisukat tulossa, mutta onhan kyllä tässä sohvalla vieressä ollut, kun olen näitä molempia pareja tässä neuloskellut, mutta ei hän ole kommentoinut mitään tai tietääkseni ainakaan kiinnittänyt hirveästi huomiota siihen. Joo, tässä on nyt noin 2,5 tuntia mennyt. Ehkä mä vielä esittelen sitten noita minun keskeeräisiä ja näyttelen vähän noita ostoksiakin. Joo, eli mennään seuraavaksi keskeeräisiin.
Hyvin huomaan muuten, että on ollut vähän tämmönen siniharmaa kausi tässä keväällä tai kevättalvella ja keväällä. Niin nyt kun kesä lähestyy, niin nyt on kyllä sitten päässyt enemmän väriä puikoille. Tosin tää seuraava työ nyt on ollut jo vuoden alusta lähtien mulla keskeeräisenä, mutta se nyt oli semmoinen ainoa poikkeus tässä. Eli seuraava keskeeräinen on tämmönen mytty. Ja tämähän on se Helen Stewartin Anthology Throw-peitto, mitä neulon noista Lucky Omen Yarnsin joulukalenteri-mineistä. Se on siis tämmönen pussukka tällä hetkellä. Siitä tulee pyöreä peitto. Pääsiäisen aikaan neuloin tähän 3 väriä lisää, eli tuo violetti ja tuo ja toi tommonen vaaleahko väri. Ja tää olisi tulossa siihen mun vipit valmiiksi haasteeseen, mutta luulen, että tää ei nyt ihan kesään mennessä valmistu. Tässä on, muistaakseni on nyt puolet väreistä neulottu, eli se 12 raitaa ehkä. Jos mä nyt lasken 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13 väriä. Joo. 13 väriä tehty, eli vajaa puolet vielä sitten jäljellä. Jäljellä tässä näin. Mutta tätä on sillä lailla kiva neulo, että eiköhän tää nyt kuitenkin tässä tämän vuoden puolella vielä tule valmistumaan. Että onhan tää nyt aivan ihana väripiristys ja väriterapia tämmönen neule. Joo, sitten on aloittanut yhden kesäpaidan. Ja se on tämmöisessä vaiheessa. Tämmönen. Oho, näyttääpäs tuossa kamerassa aika pirtsakalta. Joo, tää on Petiteknikin ohje, Cumulus Tea. Ja mulla on tässä lankana Saga Woolia. Ja nyt en muista langan nimeä, niin tämähän on siis Siiri Neon Tweed. Väri on pinki. Eli tässä on 85% Superwash Merinoa ja sitten 15% Neon Nylon nyppyä. Ja Fingerin vahvuista lankaa. Ja pinki tosiaan oli tämän sävyn nimi. Ja teen tätä hieman isommilla puikoilla. Tässä on 3,5 millin puikot, koska mulla on lankaa vain kaksi vyyhtiä ja tässä on nyt menossa toinen, niin sen takia sitten neuloin vähän isommilla puikoilla, että tuo lanka riittäisi. En ole tätä vielä sovittanut, että toivon, että tämä V-pääntiä tässä ei ole hirveän iso ja alas menevä. Pitäisi ehkä kokeilla. Mutta neulon tuon langan loppuun asti ja sitten katsotaan, miten pitkälle sitä riittää ja miten pitkät hihat tähän sitten saa. Mutta tästä on tulossa kyllä aika pirtsakka. Tähän on siis tehnyt tähän pääntielle jo sen I-kordin ja sen tein 3 millin puikoilla. Eli sekin on vähän isommilla puikoilla tehty, mutta poimin jonkin verran vähemmän silmukoita kyllä sit tästä kuin ohjeessa neuvottiin tai ohjeistettiin. Joo, tätä teen MK:ssa tai sitten se on kolmas koko.
jompikumpi numerollisesti. Mutta semmoinen on tulossa. Ja sitten viimeinen keskeneräinen työ on sitten huivi. Olin tuossa toissa viikonloppuna Hollolassa tuolla Jalovillan neuleretriitissä. Ja se oli semmoinen parin pellon leirikeskus, missä oltiin viikonloppu. Ja siellä oli tosi kivaa. En ole aikaisemmin tommosessa ihan pelkässä neulomisretriitissä ollut, niin se oli kyllä kiva olla siellä ja vaan neuloskella menemään ja jutella muiden kanssa. Ja sitten käydä saunassa ja vähän kävelyllä ja syödä hyvää ruokaa. Siellä sitten näin, täällä on joku roskaläin, ottaa sitä pois. Siellä siis eräs neuloi yksiväristä hetkiä huivia, mikä on siis Titityyn Tiina Huhtaniemen suunnittelema huivimalli tuonne Jyväskylän neulefestareille. Eli siitä on nyt yhteisneulonta sitten menossa. Ja se alkuperäinen huivi on kaksivärinen ja se ei ihan hirveästi innostanut tai inspiroinut minua. Niin ajattelin, että en mä varmaan sitten tule sitä neulomaan. Mutta sitten kun näin siellä neuleretriitillä semmoisen yksivärisen huivin, niin se sitten rupesikin innostamaan. Ja multa löytyi siihen kotoa langat. Eli siitä minun lentopaidastani ylijäänyttä Linkulla Spinnerin villisilkki alpakkalankaa sävyssä Herschel, muistaakseni. Ei kun Hester. Joo, Hester. Ja sitten no siinä lentopaidassa oli Iton sensaita, mutta tää ei ole sitä, vaikka vähän saman väristä onkin, vaan tää on Filcolanan Tiliaa. Tämmönen vaaleanpunainen. Olisikohan tää ollut joku balleet tai balleriina sävy tai joku ehkä semmonen. Niin niistä sitten lähdin tekemään. Ja sehän nyt sitten näyttää tältä. On tuolla tekemässä toista tommoista raitakuviota. Ja sitten tässä on tämmönen pitkä pintaneulekuvio. Ja tuolla on sitten tuo aloitus. Niin tästä on tulossa aika kiva. Tämmönen aika hempukkainen. Ja aika ihana. Ihana kyllä. Tää on sillä lailla melko nopea neulottava, että tää pintaneulekuvio on sillä aika helppo. Toki siinä ainakin itse pitää katsoa sitä piirrosta, että muistaa aina oikeissa kohdissa tehdä nurjan tai oikean silmukan, mutta siinä on kuitenkin semmonen tietty rytmi, niin se on helppo muistaa sitten, kun sen ensimmäiset silmukat siltä rivistä saa tehtyä. Ja sitten on tosiaan täällä on tämmösiä oikein nurin raitoja sitten neulottu. Tää on kohta ehkä puoli välissä, sanoisin. Niin sitä yritän tässä tehdä. Ja niin, mulla on vielä yksi keskeneräinen, mutta se on kyllä ihan tosi alkuvaiheessa, mutta ehkä mä näytän senkin. Käyn hakemassa sen tuolta. Joo, eli mistäs mä nyt lähtisin?
Tilasin tuolta Kässäpuodilta lankaa. Tämmöistä. Tämä on Vuonuen Elsaa. Ja se on Rescue Elsaa. Elikkä 100% suomalainen lampaanvilla. 360 metriä 100 grammassa. Väri on tämmönen siniharmaa nimeltään. Ja nämä Rescue-Elsat on siis semmosia muilta lankamerkeiltä tarpeettomaksi jääneitä eriä. Niin sitten Vuonue on ne ottanut itselleen. Ja sitten Vuonue on ne sitten värjännyt. Ja ehkä joku saattaa jo arvata, että mitä näistä on sitten alettu tekemään. Elikkä myöskin on menossa nyt sitten yhteisneulonta tuosta Elsasta ja siitä on sitten tulossa tuo poutapilvipaita. Ja tää on hyvin alussa. Resoria olen täällä, tai pääntieresoria olen täällä tekemässä. Niin tätä ei ole kyllä nyt ihan hirveästi mitä näyttää. Tämmöistä siitä tulee. Ja ihan ohjeen mukaisilla puikoilla ja muutenkin ohjeen mukaisesti. Nyt en kyllä muista mikä koko mulla on tossa, mutta ehkä laitan sen sitten tähän johonkin ylös, jos muistan. Joo. No sitten vielä palataan niihin neuleretriittitunnelmiin, koska siellä tein myöskin ostoksia. Siellä oli Jalovillan lankaa myynnissä ja sitten oli myöskin Kässäpuoti tuonut sitten omaa valikoimaansa sinne. Mutta tällä kertaa tein vain Jalovillalta ostoksia. Ja siellä oli ensinnäkin sitä kesävuonaa myynnissä. Ja siellä sitten mietin pitkään, että mitä sävyä sitä haluaisin ostaa, että minkä värisen paidan ehkä haluaisin niistä sitten tehdä. Vähän siellä semmonen laventeli, violetin liila houkutteli, mutta mulla on aika monta nyt semmoista laventelista violettia paitaa tuolla olemassa. Ja yksi neuletakkikin on tulossa semmosesta laventelin sävyisestä. Niin sitten en sitä ostanut. Mutta päätin sitten ostaa vähän tämmöistä pirtsakkaampaa sitten. Tämä on villisävyä. Tämmöstä. Tää on siis 100% Suomen alkuperäisrotujen villaa. 50 grammassa on 205 metriä. Ja vuonaa siis. Näille kaveriksi ostin sitten tämmöstä vähän tummempaa yösävyistä vuonaa sitten. Elikkä nyt en sitten, no on noita tossa nyt vielä muutama kerran, mutta siis näitä ostin 6 yhtiä ja sitten näitä on tää 2. Ja nyt mitä ehkä lähtisin tekemään on, saattaahan tää suunnitelma tässä vielä muuttua, mutta ajattelin, että näistä tulisi kiva semmonen Ronja Hakalehdon Hilda-paita, missä menee semmoset, se mallipaita on semmonen rusehtava ja sitten siinä menee vaaleammalla langalla semmoset kirjoneule-raidat. Niin mietin, että tästä tulisi ehkäpä semmoinen joskus tulevaisuudessa. Tulevaisuudessa sitten. Joo, nonni, saatiinhan me kaikki tässä käytyä läpi mitä pitiikin. Ehkä pidin hieman hoppua, mutta toivottavasti teille ei tullut semmonen
kiirehtiväinen tunne siellä. Itellä ehkä vähän oli. Joo. Tässä on vielä itsellä pari viikkoa töitä ja sitten heinäkuun lomailen. Lomaillaan sitten koko perheen kanssa ja vähän tehdään kesälomareissua tuonne Helsinkiin päin ja sitten tehdään sitten ehkä semmosia pieniä päiväreissuja sitten muualle. Muun muassa Tykkimäkeen vissiin pitäisi päästä ja ehkä sitten jotain muutakin. Mutta haluan kyllä olla myöskin kotona ja tehdä kotona asioita. Hirveästi olisi myös ompelujuttuja ja olen tässä puolen vuoden aikana ommellutkin aika paljon lapsille tarpeeseen, mutta mä niitä en lähde esittelemään, koska suurin osa on käytössä tuolla ja likaisena pyykkikorissa ja näin ja kuvien kautta se ehkä on vähän kökköä näytellä niitä, mutta jos teitä ompeluhommat kiinnostaa, niin Instagramissa on nimimerkillä Emma Hauva ja sinne on laittanut kaikista neuletöistä tai kun noista ompelutöistä myöskin kuvia ja tietoja. Hyvin paljon semmoista perusvaatetta tulee lapsille ommeltua. Joten jos ompeluhommat kiinnostaa, niin sieltä voi käydä katsomassa. Joo. Siinäpä ne nyt taitaa olla sitten tälle kerralle. Onko teillä jonkinlaisia kesäsuunnitelmia? Ai niin, nythän minä olen siis tulossa tuonne Jyväskylän neulefestarille, jos ei siitä ollut jo puhetta. Olen tulossa sinne perjantaina. Siinä junan pitäisi olla noin 4 aikaan siellä Jyväskylässä ja sitten sunnuntaina lähden sitten pois. Mies tulee lasten kanssa minut hakemaan sieltä ja sitten ehkä tehdään Jyväskylässä sitten perheen kanssa vielä jotakin ennen kuin sitten palataan takaisin kotiin. Mutta se on oikeastaan kiva. Viime vuonna lähdin sunnuntaina junalla pois ja se juna lähti sillain suht aikaisin, niin sitten ei enää silloin ehtinyt sitten enää käymään siellä alueella neulomassa, niin nyt ehkä tällä kertaa sitten ehtii sielläkin sitten sunnuntaina vielä käymään. Ja ootan kyllä sitä reissua taas innokkaasti, tai siis tosi paljon. Innostuneena odotan sitä. Joo, nyt kuulostaa siltä, että pitää lopettaa ja nähdään sitten taas seuraavalla kerralla. Toivottavasti viihdyit ja toivottavasti tykkäsit. On hirmu kiva, jos jätät jotakin kommenttia tuonne. Niitä on aina kiva saada, niin sitten tietää, että jotkut siellä näitä jaksoja myöskin katselee. Joo, mutta nähdään tosiaan sitten seuraavalla kerralla. Heippa!